Tervehdys taas. On lauantai-ilta ja VHS Finlandissa tutkitaan taas pakettia. Oltiin tota noin niin videon kanssa tuossa vähän kuvailemassa justiin ja on ollut pitkä kuvauspäivä, joten nyt on aika rentoutua. Ottaa vähän olutta tässä ja tota noin niin tutkia laatikkoa, mikä mulla on ollut tässä vähän aikaa jo rastissa. Mutta mä ajattelin, että mä prosessoin ne tonne koneelle tota Uh, ne edelliset ja sit vasta käyn uuden läpi ja teen uuden video jadi, jadi, ja ja sitten nämä käyn nämä seuraavat, mutta niin kun, ihan sama, turhaa läsytystä Käydäänpäs sitten leffojen kimppuun. Hei, meillä on Juno Media, Juno Media, kura nauhaa, oikein kokainen vars, Roger Kormanin tuotanto, Hector Oliveira ohjaa, mikä muus on ohjannut ton Barbarian Greenin plus sitten sen tota, Wizard of the Lost Kingdomin, mutta tämä onkin ihan erilaista ei-fantasia-kamaa. Tämä näyttää just semmottelta, mistä minä pidän, eli B-luokan actionia, ja siellä on heti tämmöistä kovaa kidutusta. Saas nähdä, onko juna, Junomedian tota, no niin, sakset taas viuhunut, koska tämä levittäjä oli kyllä kuuluisa siitä, että varsin suuri osa näistä äh, väkivaltakuvista, niillä on leikattu. Mm. Ah. Mutta hei, tämä on niinku, siis todella, todella tyylikäs kansi. Pidän sitä kovasti. Ja Roger Kormani on aina laadun tae. Sitten, oi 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 oi, Lee Marvin ja sitten Ernst Borknine, Ernest Borknine. Tämä on huippuleffa, mulla on se DVD-nä, eli siis tässä on tämä sijoittuu 20-luvulle ja tota noin, niin Lee Marvin on tämmöinen kulkuri, mikä sitten pummilla matkustaa junissa. Ja sitten tämä, tää, tota, tämä, uh, Ernest Borgnine on sitten semmoinen vähän vittu, astetta vittumaisempi tota, kondyktööri, vai oliko se edes kondyktööri, vaan siis se on semmoinen niin kuin, ä, tavarajunapitäjä, Tai siis joku tämmöinen vaksi, ja mikä se nyt onkaan mutta niin kun, joo kova leffa jos ei ole nähnyt niin tämä ehdottomasti kannattaa katsoa niinku jos pitää Lee Marvinästä ja ö, kunnon äijäilymeiningistä. yes ja CBS Foxin julkaisu missä on paljon laatokamaa julkaistu sittenhän hei joo Vincent Price Mad House Peter Cushing, Vincent Price. Oikein kunnon kauhuäijät. Joo, tää on tuttu, tuttu kotelo videovuokraamasta. En osaa sanoa, olenko minä katsonut tätä ikinä, mutta niin vaikuttaa siltä, että tässä on kyseessä brittiläistä horroria, mikä ei ole ikinä huono, huono asia. Kuka se oli ohjaaja? Niemiemiemiemiemiem, en mä näe sitä. Directed by James Clark, never heard. Mutta anyways, Videotrade Madhouse. Ei pidä sekoittaa siihen Italo-leffaan Madhouse, missä on kannessa se dobermanni. Mä oon se monta kertaa samaan virheeseen mennyt, enkä kyllä tajua miksi, koska näissä filmeissä ei ole kyllä yhtään mitään yhteistä nimen lukuun ottamatta. Hmm. Ja sittenhän meillä, Sindle, uh, Lindsay Shontef tupla feature. Likainen Harriet ja Linda Marlow, kaupungin paras etsivä. Onko se oikeasti? Kaupungin paras etsivä. Eli siis nämä on ymmärtääkseni, jompikumpi näistä oli eka osa ja toinen oli se jatko -osa. Eli mikä tämä oli? Joku Zapper Returns tai jotain semmoista. No joo, mutta siis Lin J. hän on tää, joo, siis niin kun, ei nyt mikään kauhean hyvä ohjaaja. Siis sehän on ohjannut tää, mikä tää on nää, saakeli, niin, siis mun oli oikein pakko pistää pauseja, siis tarkastaa. Eli siis se oli number one, salaisen palvelun paras. Ja License to Love and Kill. Ja mä en oo muuten vielä tähän päivään mennessäkään muistaakseni kattonut. Number one, License to Love and Kill. En kyllä tajua miksi. Nähän äh, on kummakin Suomessa kiellettyjä leffoja. Ja tässä kulma tässä jatko-osassa niin kun joku tappaa jonkun heilottama tissejä, missä on nänneissä partaterät. Joo, no ei niistä sen enempää, mutta niin kun, hei, mun täytyy nyt kyllä ehdottomasti muistaa katsoa toi. Joo, se menee eteenpäin. Ja sit meillä on tässä, oho, rapist-filmiä, Yön uhri, violated. No niin, tässähän on aika, aika raflaava kansi. This man will never rape again. Okei, okay, kuulostaa kyllä kovalta, mutta niin kun, ah, mä en oo kyllä ikinä kuullut Sisterhood-elokuvasta aikaisemmin, joten se vähän po povailee sitä, että niinku. Kyseessä on sangen tylsä tekele, mutta eipäs mennä tuota noin niin, ee, tuomitsemaan sitä ennen kuin on katsottu, koska kansihan lupaa todella hyvä. No, sitten vaan. Seuraavaan. pistän tuohon. tohon. Sitten meillä on tässä... No niin, kattokaa siellä. jo. Vähän Burt Reynoldsia. Sharky hoitaa homman. Warner Home-videon upeita julkaisuja. Kyllä totta noin niin näitä en ole ikinä nähnyt mutta Burt Reynolds ei liene kenellekään tuntematon näyttelijä. ja Sharki on ilmeisesti tämmönen joku yksityisetsivä kundi sitten niin kuin, joka hoitaa hommia. no niin siinähän on hyvä kuva heti takakannessa. Huumeetsivä, ei yksityis. Et -ö, huumeetsivä, ei yksityisetsivä, joo. Joo. No mutta tämä on varmasti taattua Warner Home Video laatua. Okay. Ja sitähän herkku on täällä luvassa lisää. Nimittäin, joo, vähän niin kuin mainstreamimpää, mutta niin kuin Chevy Chase ja Dan Aykroyd äh, sekä John Candy ja Demi Moore elokuvassa Kaistapäiden kaupunki. Kukahan olisi nähnyt tämän, koska siis mä katselin tämän vasta niin kuin ihan niin kuin tota noin, niin ihan kuukausi pari sitten ensimmäistä kertaa elämässäni. Ja kuten tästäkin kuvasta voitte päätellä, tämä on hyvin absurdi tämmöinen kauhukomedia. Vähän niin kuin Adams Family tulee mieleen tästä. Ja tämähän oli hirveä floppi aikanaan. Ja kyllä ei se, en nyt kyllä niin kuin välttämättä ole yllättynyt. On se sen verran erikoinen filmi. Mutta niin kuin siis ei, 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 mun mielestä mitenkään huono, huono kela. Että kyllä tämä kannattaa katsella, jos ei ole, jos ei ole sitä katsonut vielä. Että niin kuin tämmöistä Tim Burton ö, ja Adams Family tyylistä sekoilua. Mutta niin kuin jostain syystä se historia on unohtunut sen ainakin omissa kirjoissaan. Ja sitten Thirst, veren jano. No joo, britti -horroria, ja siinä on Henry Silva, eri Henry Silava. Sieltähän se löytyy. Thirst, veren jano. Olisiko tämä niin kuin joku vampyyrikela sitten? Tätäkään siis en ole nähnyt. Joo, en tiedä. Ei sulla tuota heikko hermonis. no, sehän kertoo aina jo tosi paljon. Joo. Veren jano, Ja vielä yksi ää, mainstreamia. Hych, hych, Medusan verkko. Richard Chamberlain on siinä. Eli siis tämähän on vissiin remake, tämä, tämä, niin tää, mikä tää Medusan verkko, Jason Bourne, Onks nämä jotain. En mä mitään semmoisia nykyaikaisia filmejä kattele. Mutta niin No joo, onhan tässä nyt VHS-vuokraama on ihan ok kansi. Ja siis niin kuin Robert Ludlum ja tämmöinen niin kuin jos Ei kyllä yleensä kyllä saa mulla niin kuin värähtää kyllä yhtään mitään. Mutta niin kuin, menköön, Se nyt tuli tässä paketin, paketin kylkiäisenä. Niin menköön nyt sitten. Eihän siinä nyt. Mistä sen tietää vaikka se olisi hyväkin. Lopuksi vähän Nordic Rainbow-settiä. Eli vanha sotafilmi. Italialainen sotafilmi. Ilmojen haukat. Tämähän joku... Tuolla palstalla kyseli tota tätä taannoja, onko sitä kellään. Mä sanoin silloin, että en ole nähnyt eikä ole kuullut tästä. Mutta tässähän se nyt on ilmojen haukat. Tota niin tämä on kuulemma erittäin erittäin teknisesti heikkotasoinen sota-elokuva ja niistähän minä tykkään. Onko tämä Divari-videossa maksanut 30 markkaa Oulussa? Ja nythän se on tänne Tampereelle kulkeutunut. Joo, rainbow on aina hienoja ne näyttää hyvältä hyllyssä kuten tästä kuvasta voi päätellä. Joo, mutta sellaiset sillä kertaa. Ja tota noin, niin jos sulla on nurkissa pyörimässä tämmöisiä herkkupalloja, niin niitähän voi mulle tarjota tuosta, kun laittaa viestiä vaan VHS Finlandille. Niin mä lueskelen niitä siinä kyllä. Mutta hei, hyvää lauantaita kaikille VHS-ystäville ja muillekin. Video, friikeille sekä roska-elokuvan fane.